Ei Vervetsaudis, tervetuloa uuden Minecraft-videon pariin, luukkuvitoseen pariin. Tänään pelataan Minecraftia. Tässä videossa mä haluan näyttää teille, että miltä mun Minecraft-talo oikein näyttää. Mä siis ekan kerran rakensin mun oman kodin tänne Minecraftiin. Ja mä oon oikeesti sika en mä tiedä, ehkä mun mielestä tää on hyvä juttu, että mä oon rakentanut kerrankin jotain, koska mun mielestä tää on hieno. Okei, kyllä tää näyttää vähän skidi tyhmältä. Eka siis mä rakensin sellaisen jutun, että tässä on tällainen vuori. Sitten mä menin sen sisällä, vaan rakensin sen 3x3. Mut sitten eilen mä oon silleen, että skippaa, okei. Okay. Mä teen tästä vähän isomman. Tällainen tästä tuli. Tää on vähän tyhmä, kun me nukkuu tohon. Aina huono juttu. Kun me nukkuu tohon, niin sitten kun me tohon, spawnaan tohon, niin sitten mä en pääse pois tosta ennen kuin mä rikon tätä sänkyä. Et skidi keissi, mut ei tässä vaiheessa. Me halutaan likee, please likee. Yksi like on 1 euro YouTubelta mulle, please. Joten auttakaa mun saada vähän joulurahaa, kiitos siitä. Mut tässä videossa mä näyttää teille, että vois papi mun kämpässä. Meidän tässä syödä vähän ruokaa. Meillä on nälkä. Ammo, no meillä ei ole ruokaa. Okei, mennään nyt okei hakee ruokaa. Sitten mä tuun näyttämään teille, että keistä on. Mikä keis tässä on, mutta eilisessä videossa mä näytin teille. Mä en tiedä, siis, no mennään tänne päin. Mä oon silleen skidistä tutkinut tätä aluetta tälleen. Mut eilisessä videossa mä näytin teille, että kun mä saan eka timanttini. Ja siihen videon kommenttiin mä laitoin myös sen jälkeen Illemmalle, että silloin kun mä menin sieltä mainista pois, olin menossa takas kotiin päin, eli tänne päin, niin mä kuolin. Mä ponasin ylös itteeni tosta alhaalta. Sitten mun päälle tippui creeperi ja kaikki timantit meni pois. Mä en edes muistanut, missä mä kuolin, joten mä sanon niitä itemeitä takas. Eikö se mene silleen, että 5 minuutin jälkeen ne itemit lähtee pois automaattisesti? Valitettavasti. Joten skinny case. Mut hei, eilen mä saan kuitenkin ihan sikan timantteja. Mä tuon näyttämään ihan kohteille mun timanttivaraston. Musta tuntuu, että mä oon yksi Minecraftin rikkaimmista ihmisistä. Ja siis tää modi on siis se survivor modi. Elikkä ei mitään cheatteja, ei mitään. Saaks mä näistä lihaa? Oo, oh, meillä on lohi tässä. Yes. Lohi. Give me your meat. Mä en tiedä, tekeekö nää damagea mulle. Pystyn safkaan näitä. Raw soul. Yks. No tässä ainakin juoksut päälle. Yes. Siis mulla on ollut niin monta sellaista keisiä, että mä en löytänyt mun kämppää, mutta mä tiedän, että se on niinku ton ja tän välissä. Et sen mä tiedän, että se on tässä nykyään. Loki mä eilen pelasin ihan sika pitkää Minecraftia. Loki mä tykkään tässä pelissä nykyään. Ennen mä olin silleen, että joo, mä en ymmärtänyt miten enkin jaksas pelata tätä peliä, koska tää on mun mielestä niin tylsän näköinen, mut sit mä olin tullut silleen tälleen, että tästä tulee ehkä jotain vielä, koska mä eilen menin mainaa timanttei, mä oon timanttihullu tällä hetkellä. Musta tuntuu, että mä eksyn ihan, aha. Vitsi, kun mä en pysty paistaa nyt näitä, mulla ei oo furnasee. Mä oon oppinut niinku tekee kaikkea tässä, niinku ihan silmät kiinni voin tehdä esim. Miekan teille. Kyllä Dokki on kehittynyt, pakko safkaa yksi vielä. Outoa, koska siis mä halusin tehdä mun kämpän jonnekin lähelle, missä olisi niinku village, eli kylän lähelle, mutta mä en löytänyt oikein kylää tästä. Äijä, miksi täällä ei ole ketään? Täällä ei leikit ole ketään. Hei, saaks laamoista muuten lihaa? Mun vieressä on laamoja. Tai mun kämpän vieressä on laamoja. Kelatkaa, mä en tiennyt. Mutta ei laita alas kommentti, että miten mä saan itselleni lemmikin, koska siellä on laamoja. Ja ne mun mielestä haluu niinku tulla mun lemmikiksi, koska kukaan ei halus tulla Doken lemmikiksi. Mä haluan lemmikin, mä haluan nimeä sitä. Ja sitten tossa itseasiassa niinku laamojen luona yleensä seikkailee yksi kyläläinen tai joku äijä, kello on 3 laamaa. Kerran mä tapoin sen sen kyläläisen, kello oli lemmikkinä 3. Aha, mikä toi on? Kello oli 3 laamaa lemmikkinä. Sitten mä tapoin sen kyläläisen helposti, mut sitten laamot sylki muu ja tappoi mut. Sitten sinnekin meni muutama diamondi. Mikä toi ääni oli? Chatti, räjähdä! Mä sanoin, että joo, joulukalenterin aikana tulee erilaisia videoita tai eri pelien videoita. Oh, kato, laamoja. Kokeileks, mutta nää on tosi vahvoja. Mä voisin kokeilla tappaa yhden, mutta mä en uskalla ehkä. Kokeillaan. Okei, siitä ei saa mitään nami. Excuse me, tässä mä kuolin, mutta tätä mä en löytänyt silloin aikaisemmin. Tässä on laamoja, mä haluan nää mun kato. Tässä on tää äijä, kato. Noin laamot tap. What's up, bro? Siis tässä on niin huono kauppa. Miten mä teen orange duel? Mä en tiedä, onks se niinku järkevää niinku trade. Mulla on emeraldi tossa bankis. Mut kun tohon kun mä osun, niin noin klimppaa mun päälle. Ihan sikakova vauhtia. Ja nyt mä oon ehkä eksyny. Mä en tiedä, missä mun kämppä on. Kohta tulee. Oh my god. Ah, mulla on joku patsas. Okei, nyt mennään kotiin. Toinen kysymys, miten mennään kotiin?
Ai, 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 mutta haluan lemmikin. Laama olisi hyvä eka lemmikki. Mä en tiedä missä mä oon, mä en tiedä missä mä oon, kohta tulee creepereitä ja mä kuolen. No onneksi mä respawnaan silleen sieltä. Ja mulle ei mukaan mitään oikein, mitään muuta kuin noit. Liikit, mä en tiedä missä mä oon. Mä oon eksynyt. Eksyin omassa saaressani. Se on varmaan tän alla nytte. Please. Please. Onks se tässä? Yes! Toinen kysymys, miten pääsen tästä alas ilman, että mä kuolen? Halleluja. Haluatteko muuten nähdä niinku pitkiä Minecraft-jaksoja? Sellaisia niinku 20 minuutin jaksoja. Tää on aina huono juttu tässä mestassa on se, että täällä on... Okei. Okay. Että tässä ei oo oikee niinku syötävää mulle. Se on niinku ainoa huono juttu tässä. Okei, okay, that was a close one. Toi oli lähellä, mä kuolin melkein. Nyt mennään paistamaan meidän yksi raw salmon. Tää sit nopea hyvä lohi. Sen jälkeen voidaan niinku mennä kattoo, että mitä mun kämppää vaivaa, että miten voin tehdä parannettavaa. Ja mä haluan kuulla teiltä jokaiselta, että miten sun mielestä mä voin parantaa tätä mun linnaa. Ja sit mä teen tähän tällaista, tää pumpkin, mä löysin tän tosta, mä laitan tän tähän, mä en voi tehdä täällä mitään, mutta tässä on niinku sellaiset. Ja sitten yksi kysymys vielä, rakkaat katsojat, nyt teiltä Minecraft-osaajilta, miten tää eroaa normista torchista? Tää red eye, red joku torchi. Miten se eroaa siitä toisesta torchista? Oh, oi vitsi, eiks mulla oo? Eiks mulla oo hiiltä? On. Yes! Alla mulla yks kalavara edes. Ei rotte flushi vaan tää. Yes, sieltä paistuu, laitetaan nää takas tähän. Okei, mä oon nyt niinku pistänyt nää järkkää. Että tässä on ironi, tässä on pystyn nopea tehdä ironista jotain namia. Tässä on kaikki mun cobblestoneet. Mä en tiedä mikä tää on. Casey. Sitten tässä on kaikki mun aseet. Mulla on vaan silver iron casey tällä hetkellä syllystyy. Tähän tulee timanttia, kultaa, muuta. Mulla on ihan sikana kultaa. Mua kiinnostaa paljon tästä HP:ta. Katsotaanko. Mulla on nyt 3. 3. Okei. Okay. No kyllä se riittää vähän. Pistää ovi kiinni. Anyways. Tässä on tää, ehkä mä niinku siirrän tän. Pystyn mä muuten mitenkään siirtämään tän salkkuun ilman, että kun mä rikon tän. Että kaikki tippuu sieltä. En tiedä, se olisi kyllä tietää myös. Mutta tähän me tullaan nyt. Tässä on kaikki mun sälät. Eiku anteeksi, mun ruuat on yleensä tässä kyllä. Tässä on kaikkia muutkin sälää. Glass bottle, mä en tiedä mitä täällä teen. Eiks tää ku banner? Tähän mä pystyn laittaa tähän, eiks oo silleen? Okei. Okay. Millä mä pystyn rikkoa tän? Sillä. Laitetaan tää vaikka tähän. Vela, mihin me tää laitettais? Joku hieromesta. Tuho. Nice! Mä otan nyt... Eikö sä saa niinku kyläläisiltä? Tai joltain, mä en tiedä. Mutta ootteks sä valmis tähän mun... Niinku, tää on mun se main chesti. Tää on niinku se mun main chesti. N, Y. Tääs vaan tilaa mun karva. Meillä on 40 000 rikki. Tilaa mun karva, niin mä avaan tän. Tää tuli pimeet. Musta tulee noin torchit ei ikin mee pois kyllä. Okei, nyt mennään katsoa tota. NYT, ootteks valmiita? Oot valmiina? Box! Eilen koko päivän mä aloitin, mä sain eilen siis mun ekat timantit, kun mä kuosin teille sen videon. Sen jälkeen mä menetin sen. Sen jälkeen menin taas joku farmaa. Mä menetin nekin timantit, joku 7 timanttia menetin taas. Mut eilen mä tein silleen, että mä aina menin takas, jos mä löysin vaikka 4 timanttia, mä menin saman tien kotiin, eli tänne. Venne mun arkulle, niin sit ne ainakaan hävii. Meillä on kaikki hyvin sen jälkeen. Mutta! Tässä on kaikki nää. Mulla on nyt 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 timanttia! Ja tässä videossa mä haluan tehdä teille, tai mulle itselleni kyllä, totta kai, ekan timanttiaseen. Nää voidaan laittaa tälleen chillisti. Laitetaan tää tälleen. Tiedätkö, mä haluan näyttää, että mä haluan näyttää, mut men, siis, tekeekö täällä mitään muut kuin noi torcheja? Emeraldi, mulla on niitkin, mä en tiedä miten nälkää voi tehdä, katsotaan kipeä. No eipä ainakaan tota. Ei ainakaan tota. Mut nyt tehdään. Tässä on mun kaikki niinku salaisuudet. Mulla on gold ore 43. Ihan sikana gold ore. Mä oon mainannut. Voiko tää oven sitä kiinni? Ja miksi? Voiko joku sanoa, että miten joku yksi eilen mulla oli tässä? Mä avasin tän oven. Mä katsoin, tossa on creeper, joka räjähti kohta melkein tässä. Sitten mä sanoin, ei tuulos. Sitten mä veisin tänne ulos asti. Tuolla on gängi! Sitten se räjähti siellä. Mutta anyways, nyt me tehdään mulle ensimmäinen pikakse. Oletteko te valmiit? Eikö miten mä teen tän? Tästä vaan, kato. Box. Yes! Oletteko te valmiit?
Sieltä! Nice. Mulla oli tällainen samanlainen, mutta mä sitten... Vitsi, tää on muuten hyvä varmaan. Vitsi, monta... Miten mä näen, että monta tää pystyy niinku hakkaa? Ai niin. Mä en käytä näitä, kun mä en niinku... mainaa, koska nää on tosi arvokkaat mulle. Vaikka mä arvoin aika paljon. Luki näinkin vois pistää niinku paistumaan tohon. Se pitää olla koko ajan aktiivinen tässä pelissä. No siitä tulee paistumaan, chillisti. Laitetaan Rotten Flesh tähän, me ei tehdä sillä mitään. Mä en tiedä, mitä pitää letterilläkään tällä. Mut meillä on ainakin nyt pikaksi. Pitäisikö nopea käydä katsoa meidän onneen? Eiku, meillä nyt löytää ruokaa meille. Nyt mennään nukkumaan väiksen. Tässä vaiheessa like putous. Se on meidän kanavan juttu. Like putous. Like putous. Sulla on 10 sekuntia aikaa. Pistä silmät kiinni. Jos se ei tule like, niin mä sit lopetan videon tähän. Saik, en lopeta. Tää on Minecraft. Kato. Pitti, miksi mä pääsen pois täältä? I'm done. Anyways. Nyt on aamu. Kaikki näyttää hyvältä. Koska tää on niin arvokas. Tuossa mun vieressä on joku äijä. Loki, mä olisin halunnut ehkä tehdä tämän mun mapin jonnekin jonkun friendin kanssa samaa mestaa. Että voitais niinku molemmat pelata siihen, molemmat niinku kehittää meidän maata. Mutta mä tein tämän single playerin ja mä en tee pystymme niinku mitenkään silleen korottaa tätä tai silleen. En tiedä yhtään. Mut haluaisin ainakin kuruttaa. Mennään nyt tupeen katsoa meille yhtä paljon safkaa ja mietitään, että mitä voidaan tehdä mun kämpälle parannetta. Ja älkää huoliko, mun kanavalle tulee myös Fortnite-videoita. Se on mun kanava juttu. Se ei poistu ikinä tuohon vuoden kautta. Odotan vielä tosta pikaakse. Nyt on aika lovi. Tos tommonen. No otetaan armoritkin nyt. Mitä jos me kuollaan? Daa. Voidaan tehdä uudet, meillä on armori. Siitä. Kato, meillä on niin vähän HP:t nytte. Vitsi, kun meillä ei ole ruokaa. Mitä tässä on? Ironi paistuu. Vitsi. Tää voi laittaa tonne, tiiotsä. Main case. Laitetaan nää tähän. Sitten lähdetään vaan liikkeelle. Mulla ei siis oikeesti ruokaa tällä hetkellä. Nyt mennään etsiä, että mistä olisi se meidän ruokalähde. Miten mä saan porkkanoita tälleen muuten? Se on toinen kysymys, mitä mä haluan tietää. Jumada. Like some booty. Like some booty. Like some... Gunpowder. Mitä mä teen tolla? Voisi joku please sanoa, mitä mä teen gunpowder? Okei, mä menen aina tuolta tai tuolta. Nyt mennään täältä. Tuolla on laama. Ja nyt mä haluan, että jokainen kommentoi, ketkä tietää, että miten mä saan mun lemmikin. Tai miten mä saan lemmikin. Laama lemmikin. Tai ylipäätään jonkun kissan tai jotain tällaisia. Siis mä katsoin just jonkun Minecraft-videon, missä jollain oli ihan sika iso linna. Ja tälleen. Miksi mä en näe yhtäkään eläintä? Ja sitten... Ja sitten se vaan lensi raketilla tai jollain ilotulitteella. Miten? Niinku miten toi on mahdollista? Minecraftissa. Se näytti niinku ihan toiselta Minecraftilta, mitä tää mun oma näyttää. Mä en tiedä, onko se creative tai jotain. Okei, mutta muistaa, että mun linna on tossa. Vitsikö tässä ei pysty mitenkään tägäät? Joo, tossa on mun linna. Please. Yes, kana edes. What's up, baby girl? How are you doing? Let me get you. One time. La la la. Mä muuten söin kanaa ykspä. Yes, tuolla on muuten nameja. Ehkä tuolla on muuten village. Okei, mä en tiedä muistaa, missä me ollaan. Me ei mennä takas tonne. Muistuttakaa mua sitten. Onneksi mulla on... Oi lammas, tervetuloa ja mun massuun. Like some booty. Mä ryhdyn jossain vaiheessa vegaaniksi tässä pelissä, mutta en vielä, koska mun tää vielä oppii. Ja teidän pitää kertoa mulle, mitä mä saan tehtyä porkkanoita ja tällaisia name itselleni. Mutta vegaanisuus kiinnostaa tässä Minecraftissa nytte. Uff, onpa täällä paljon. Nyt hakataan nyt näitä. Mä halutaan nyt vähän lampaita. Kiitos. Saadaan muuten tehty ehkä pari sänkyä meille kämppää. Siitä voi tulla vieraita. Yks, kaks. What's up, bro? Like some booty. Gimme your thing, bro. Okei, nyt otetaan syödä yks. Kato, okei. No en mä nyt viitti syödä kanaa. Mä haluan niinku sää. Musta tuntuu, että se antaa pelaa aika paljon HP sitten myöhemmin. Mut yhden tällaisen voidaan ehkä syödä. No niin, mennään takas kotiin. Ja kartoja nopee, onks tuolla mitään villi? Aha! Siellä on joku juttu ainakin. Terve! Let's see what's there. Mä oon oikeesti innoissaan tässä pelissä. Älkää nyt katsoa, mikä mä oon joku vaan... Hevonen! Hevosia! Hevosin liha, meatwurstia, se ei kiinnosta meitä. Me emme syö meatwurstia. Mut siis miten mä saisin tonkin mun lemmikiksi? Mä right klikkaan sitä. Se tekee tällaisen jutun. Kosta varmaan hakkaamaan. Lähetään nyt menee. Tuolla on meidän linna. Mennään nyt sinne paistaa meille. Loki voisi käyttää mun järkeä ja ottaa furna...
furunan sen mukaan, että muistin paistaa tässä matkan varrella, mutta enhän mä tietenkään mieti tollasia asioita, koska mä oon amatööri tässä vielä. Puita ei voi olla enempää kuin liikaa, vähempää kuin liikaa. Laksa moodi, miksi et kuole varaa? Meillä on nyt 3 kanaa. Okei, kattokaa, mä nyt syön tätä rautchikeniä. Niin tohon ylös, ihan tohon oikein yläkulmaan tuli joku tollanen juttu. Ja mun ruokajuttukin vaihtui. Mitä se tarkoittaa? Onko se joku myrkyllinen juttu, että mä en saa, tuleeks mun joku niinku... Mikä tää on tää? Mitä saa, kun syö raakaa kanaa? Mä en muista. Mut se ei keissi. Oh no bro, mikä toi juttu? Tossa on niinku luu... Oo, oh, possua! Normiselvä, että mä en syö possu, mut tää on Minecrafti, tietsä, me emme halua kuolla. Gotta do what you gotta do, bro, no. Terve! Onks tää minipossu? Ei kai niinku tällasia. Nyt me niinku täydetään meidän ruokapankki. Se on niinku meidän se case, mitä me halutaan tehdä. Bring your hair brightly. Mut tässä joulunkantan aikana mä tulen näkemään ihan sika paljon Minecraft-videoita, koska mä tykkään pelata nyt tätä. Ensin eilen mä pelasin Oi lammas. No odotaan nyt lammas kerran kun nähdään, niin sekin täältä haltuun sitten. Hello. Hello. How you doing? Mä vihaan, kun tää juoksee, se on niinku se. Mut ei kuulemma porkkanoista ihan sikana HP, joten please kertokaa mulle, miten mä saan tehtyä porkkanoita. Pitäis niinku viljellä asioita. Louki vaan... Eikei, nyt me ei haluta kuolla tähän. Oh my god. Onks sun nopea yks chicken mulle, kiitos. Ja siellä se meidän rakas kämppä on. Mä Louki haluun jossain vaiheessa ehkä muuttaa pois tuolta, se olisi ehkä tosi vaikea. Mä en tiedä, miten mä tekisin sen arkkujen kaa. Pitääks niinku mennä monta kertaa edes takas, esim. Jonnekin tonne päin. Vai otan koko mestan haltuun. Se on toinen vaihtoehto. Jos mä teen niinku yhdessä päivässä tollasen beissin, mitä mulla nyt on siellä. Yhdessä viikossa mä teen vaikka bro koko Helsingin, koko Espoon tänne bro. Siis se on niinku teet sä, you know what I'm this. Okei, nyt pakko syödä kyllä. Ram mutta. Yks, no niin, päästään juokseen. Chillisti. Mut tässä vaiheessa please tilaa mun kanava. Ja pistä, jos sä pelät Fortnitea ja haluat niinku itemshop koodi, niin pistä itemshop koodi, että saadaan vuokra maksettua joulunakin. Uff, mitkä lopeet liikkeet. No niin, nyt paistaa nämä ruuat. Kiitos. Siellä ironit. Chillista otetaan tohon myös vähän. No voidaan laittaa puuta. Kautta mä oon oppinut senkin. Raw pork chop. Tää lisää nopee noit keissei. Meillä on ihan sikan näitä. Mä oon oppinut tekemään näitä. Tähän on 2. No niin. Laitetaan tänne. Voinko mä ottaa sen päälle? Yes. Nice. Naisuu. Mulla ei kyllä dirty ei pala valitettavasti. Mulla on höyheni. Ah, mulla on, oho, mulla on aika paljon puita vielä. Otetaan nyt kaikki tuohon, lähdetään vähän raw beefiä sinne. Itseasiassa, otetaan vaan tästä puolet, lähdetään puolet tänne, niin saadaan myös meidän kanat paistumaan. Siitä, nyt suafkataan nopea täyttää, koska meillä on niin vähän HP:ta. Lihastaa silleen ihan hyvin, tästä on niinku 3. Nyt meidän healthi täyttyy. Tarvitaan leivältä mun mielestä. Oletteko teidän mieltä? Ihan leivän näköinen. Mua kiinnostaa paljon tästä mä saan. Mut ei, tässä oli tää mun kämppä. Toivottavasti tykkäsit. Laita alas kommenttiin, mitä muuta mä voin tehdä tähän. Mä etin tuohon 3 tollaista niinku hajurakoa, että mä saadaan niinku vähän ilmaa tänne kiertämään ja vähän niinku luonnon valoa. Se on kova juttu. Plus, mä tein tähän ylös tämmösen jutun. Niinku tollaset niinku, sit kattokaa. Tää on niinku se detail, mitä te ette oo nähnyt vielä. Mä en tiedä näkeekö sen tästäkään, kattokaa. Ei, kattokaa noin toi juttu tossa. Vitsi. Teette nyt nää. Anyways, tässä on tällainen niinku plussan näköinen symboli. Ja mä tein sen tästä muuten pääsee niinku tänne talon takapihalle. Tähän. Tossa on tommonen, kattokaa. Kattokaa mikä detaili. Tää on kyllä vähän tyhmän näköinen, että se on niinku tulee niinku suora kulmia. Pitäis olla enemmän niinku 4. Mut kyllä mä ehkä niinku laajennan tän ehkä tonne ihan tonne syvälle, että mä teen tästä. Tai sitten kokonaan uuden sellaisen kunnon linnan. Mut tässä on heitä mun linna. Kiitos paljon, että kertaa videon tänne asti tän luukun. Me nähdään huomisessa luukussa, kun tulee varmaan olemaan Minecraft-video myös, missä mä tuun näyttämään teille, että mikä keissi. Ehkä pelataan jotain minipelejä tai jotain muuta. Mut tässä vaiheessa tilaa mun kanavaa ja saadaanko mitään 37 likeä täyteen. Kiitos paljon siitä. Instagram haltuus olisi peace and love. Dokke tässä, moro.